Opiskelijajärjestöissä on otettu ilolla vastaan hallituksen päätös vetää pois esitys, joka olisi leikannut pienten asuntojen ja kimppakämppien asumistukea. Perhe- ja peruspalveluministeri Annika Saarikko KeSK kertoi tiistaina Twitterissä, että niin sanottu osa-asunnon normi vedetään pois asumistukilain muutoksesta. Tampereen yliopiston ylioppilaskunnan TAMY-puheenjohtaja Mikko Lampo sanoo, että uutinen tuli vähän yllättäen. Huomasimme uutisen ensimmäisen kerran Twitteristä Saarikon tililtä, se oli iloinen yllätys. Tampereella kun on väännetty muiden asioiden parissa, jotka eivät ole aina menneet ihan ruusuisesti, kuten vaikkapa Tampere 3, niin tällaiset iloiset uutiset ovat oikein mukavia välillä, Lampo kuvailee tunnelmia uutisen tultua julki. Lampan mukaan Suomen ylioppilaskuntien liiton ja ylioppilaskuntien tekemän työn lisäksi poliittisten nuorisojärjestöjen ja niissä toimivien ylioppilasaktiivien rooli tavoitteen saavuttamisessa oli merkittävä. Tässä on tehty paljon yhteistyötä. Varsinkin keskustanuoret ja keskustaopiskelijat ovat olleet merkittävässä asemassa, koska heidän ministerillään tämä asia on ollut esillä. Kaiken kaikkiaan tämä on opiskelijaliikkeelle hyvä saavutus. Kansanedustajille kerrottiin ongelmista, mikäli osa-asunnon normi olisi pidetty mukana lakivalmistelussa, se olisi käytännössä vaikuttanut niin, että osa-asunnon enimmäisasumismeno olisi ollut 80% nykyisistä enimmäisasumismenoista. Tämä olisi pienentänyt monen soluasunnossa, kimppa-asunnossa, alivuokrahuoneessa tai alle 24 yksiössä asuvan asumistukea. TAMY arvosteli esitystä osa-asunnon normista vahvasti kannanotossaan lokakuussa. Kimppa-asumisen vaikeuttaminen on järjetön ratkaisu, koska se pahentaa suurten kaupunkien pulaa pienistä asunnoista samalla, kun opiskelija-asuntosäätiöiden kimppakämppiä ja muita vuokralla olevia, yhteisasumiseen sopivia, isoja asuntoja on tyhjillään. Esitys voi nostaa asumistukimenoja, jos yhä useampi muuttaa sen takia aiempaa kalliimpaan asuntoon, TAMYn puheenjohtaja Lampo ja pääsihteeri Sanni Pietilä kirjoittivat tuolloin. Lampon mukaan kannanotto lähetettiin muun muassa pirkanmaalaisille kansanedustajille, varmasti osa-asunnon normiin liittyvät ongelmat ovat olleet heillä tiedossa. Myös Suomen ylioppilaskuntien liitto SYL kiitteli Twitterissä hallituksen ratkaisua. Hallitus on päättänyt vetää pois lakiesityksen osa-asunnon normista. Kiitämme Annika Saarikkoa ja ympäristövaliokuntaa hyvästä työstä valiokuntakäsittelyn aikana. SYL kiittää myös muita normia vastustaneita päättäjiä ja sidosryhmiä asian esillä pitämisestä. Asuminen asumistuki pic.twitter.com/2cfas1n25 syl@sylfin28 marraskuuta 2017.